Tervetuloa tänne Viroon ja Objektiiviin. Kiitos. Miltä eilinen konferenssi vaikutti ja mitä tunteita tai ajatuksia se herätti? No, olin erityisen iloinen siitä, että tällainen konferenssi oli järjestetty, koska jos meillä on yksi ihmisryhmä, syntymättömät lapset, joilla ei ole ihmisoikeuksia, niin se uhkaa meidän jokaisen ihmisoikeuksia. Se ei ole mahdollista, että se pysähtyisi, vaan laki on aina, pyrkii aina johdonmukaisuuteen. Ja jos me jollakin perusteella määritellään yksi ihmisryhmä sellaiseksi, että heillä ei ole ihmisoikeuksia, tässä tapauksessa syntymättömät lapset, niin samalla perusteella sitten siihen ihmisoikeudettomien ryhmään siirretään vähän kerrassaan, nyt tehän niin kuin yritetään eutanasialain avulla, niin kuin vanhukset esimerkiksi. Ja nythän jo esimerkiksi Kanadassa, kun tarjotaan ihmisille sairaanhoitoa, niin lääkäri antaa hänelle aina, jos hän kuuluu siihen piiriin, jolle on oikeus eutanasiaan, hänelle tarjotaan yhtenä hoitomuotona siis eutanasiaa. Ja on sellaisia tapauksia, että potilaalle sanotaan, että sun hoito maksaa meille 1800 dollaria vuorokaudessa. Ja ymmärrätään, että tämä eutanasia olisi kyllä kaikkein halvin vaihtoehto ja helpoin meille kaikille. Eli me on ihan turha ajatella, että jos me nyt ollaan hiljaa, kun syntymättömien lapsien oikeuksia loukataan räikeästi, etteikö se tulisi meitä vastaan jossain vaiheessa meidän omassa elämässä. Niin on, kyllä. Kuinka paljon Suomessa ylipäätään puhutaan julkisuudessa lasten suojelussa aidossa merkityksessä korostaen, että lapsilla on synnynnäinen oikeus äitiin ja isään, eli biologisiin vanhempiinsa, tai että heidän kaikkein tärkein oikeus, eli oikeus elämään, pitäisi olla suojattu? No, tämä on sellainen aihe, jota ehkä kaikkein raivoisimmin pyritään vaientamaan. Siis siitä yksinkertaisesta syystä, että jokainen niin kuin oman omatuntonsa tasolla tietää, että meidän yhteiskunnat loukkaa niin kuin massiivisella tavalla lasten oikeuksia. Ja tämä lasten oikeuksista puhuminen on sellainen tabu, että varsinkin nyt Suomessa tämä aborttikysymys on sellainen, että jos sä siitä puhut, niin sä saat valtavan voimakkaan reaktion. Ja jopa jos sä puolustat vaikka lapsen oikeutta seksuaaliseen koskemattomuuteen, niin se on toinen asia yllättäen, että minunkin yritettiin erottaa yliopistosta sillä perusteella, kun mä kirjoitin artikkelin kampanja pedofilian laillistamiseksi, jossa mä vastustin aikuisten ja lasten seksuaalisuhteiden normalisoimista, niin tätä pidettiin niin pöyristyttävänä asiana, että yliopisto yritti heittää mut ulos sieltä. Se ei tosin onnistunut, mutta mä tarkoitan sitä, että tässä on kysymys siitä, että ihmisillä on huono omatunto. Ja sen tähden he yrittää raivoisesti vaientaa sen keskustelun ja muuttaa nyt vaikka abortin tekemisen ihmisoikeudeksi, joka nyt on meidän ajan ehkä suurin ihmisoikeusrikos. Ja mitä sitten tulee tähän kysymykseen niin kuin lapsen oikeudesta isään ja äitiin, niin sitä pyritään jopa sensuroimaan, siis jopa kirkollisessa keskustelussa. Eli kirkolliskokouksessa, kun yksi edustaja otti tämän esille, niin puheenjohtaja puuttui siihen. Eli se halutaan määritellä, että jos sä puhut lapsen oikeudesta isän ja äitiin, niin sä loukkaat joitakin aikuisia. Ja et ikään kuin sen takia me ei saataisi puhua lasten oikeuksista tässä suhteessa. Että tämä on hyvin niin kuin erikoinen asetelma, mikä on luotu. Ja miksi ihmiset ovat sokeita tälle ajatukselle, että lapsilla on oikeudet, perustava laatua olevat oikeudet? Miksi nykyyhteiskunta niin sokea tällä ajatuksella? Mä luulen, että se johtuu siis ihmisen oman tunnon dynamiikasta. Että kun on kyseessä hyvin suuri rikos, niin kuin tässä tapauksessa. Siis sukupuolineutraali avioliittolaki on rikos lapsia kohtaan. Ja nyt meillä äskettäin Suomessa säädetty translaki on rikos lapsen oikeuksia vastaan. Ja tietysti aborttilaki on hirvittävä rikos lapsen oikeuksia vastaan. Ja meistä ei kukaan halua myöntää, että meidän yhteiskunnat näissä suhteissa alkaa muistuttaa niin kuin totalitaarisia yhteiskuntia, jotka ei enää kunnioita ihmisoikeuksia. Ja se rikos on liian suuri, koska me halutaan uskoa, että me ollaan hyviä ihmisiä. Ja jolloin meidän täytyisi ihan dramaattisesti muuttaa käsitystä itsestämme ja ihmiset ei kestä sitä syyllisyyttä.
Ja siksi niiden täytyy syyllistää se toinen. Että se, joka tuo näitä esille, että se muka tekisi jotain kauheita. Ja sitten tällä retoriikalla yritetään vaientaa siis kaikki näihin asioihin liittyvä keskustelu. Mutta se on hyvin tärkeä mun mielestä nyt sit se, että me ei vaieta vaan sen tähden, että me ei isketä joku nimilappu. Koska jos sä puolustat vaikka lapsen oikeutta isään ja äitiin, niin sinun isketään nimilappu, että sä oot homofobinen. Ikään kuin se. Siinä taas niin otetaan se aikuisen näkökulma, että sä et saa puhua tämän ihmisryhmän puolesta, koska heitä vastaan rikotaan tämän ideologian nimissä. Tai jos sä puolustat oikeutta biologiseen sukupuoleen lainsäädännössä, niin sä oot transfobinen. Eli se menee niin kuin, ja useimmat ihmiset niin kuin pelkää näitä leimoja, koska okei, ne vaikuttaa urakehitykseen kielteisesti. Sä sanoit oikein hyvin, että lainsäädäntö pyrkii johdonmukaisuuteen ja loogisuuteen, ja sen seuraukset ovat johdonmukaisia ja loogisia. Suomessa hyväksyttiin pari kuukautta sitten tämä translaki. No mitä seurauksia siitä voisi olla? No siinähän on nyt ensinnäkin se seuraus, että käytännössä siis biologinen sukupuoli katoaa laista. Et kun nythän Suomessa on niin, että jokainen ihminen voi hakea sukupuolen, niin kuin virallisen sukupuolen muutosta, ja hän saa sen sitten 30 päivän harkinta-ajan jälkeen. Ja hän voi kerran vuodessa siis vaihtaa sukupuoltaan. Ja se alun perin sen piti olla siis kerran kuukaudessa, mutta muutettiin kerran vuodessa. Ja niin sitten hän seuraa sitten se, että esimerkiksi biologisen naisen kategoria oikeastaan niin kuin vähän kerrassaan katoaa todellisuudesta, koska kuka tahansa mies voi mistä tahansa syystä vaihtaa sukupuolensa naiseksi, jolloin hän saa pääsyn niin kuin naiskiintiöihin, hän saa pääsyn niin kuin naisurheiluun, hän saa pääsyn naisten pukuhuoneisiin ja suihkutiloihin, ja jos hän on vankilassa, niin hän lain mukaan hänet sijoitetaan vankilassa hänen juridisen sukupuolensa mukaan. Eli naisten niin kuin suojaksi rakennetut järjestelyt naisen yksityisyyden ja turvallisuuden suojaksi, niin ne katoaa. Eli siis koko se valtava naisten oikeuksien puolustus, niin siltä katoaa pohja. Ja sitten yksi dramaattinen seuraushan on, sitten, jos ajatellaan taas lasten kannalta tässäkin laissa niin kuin, järkyttävällä tavalla loukataan lapsen oikeuksia, koska jos me nyt ajatellaan siis sitä mahdollisuutta, että lapsen isä tai äiti vaihtaa sukupuolensa, oletetaan, että nyt lapsen isä vaihtaa sukupuolensa naiseksi, niin silloin käytännössä, kun se ymmärretään niin kuin sukupuolen korjaukseksi, ja periaatteessa hänellä on oikeus saada niin kuin muutettua kaikki niin kuin hänen dokumenttinsa niin, että hän on aina ollut nainen, niin silloin sen lapsen historia kirjoitetaan uusiksi. Ja tämän toi esille, jos lapsen historia kirjoitetaan uusiksi niin, että hänellä ei ole koskaan ollutkaan isää. Hänellä on aina ollut vain kaksi äitiä. Ajatellaan, että hän on poika, joka on vaikka nyt, hänen pitäisi niin kuin löytää identiteettinsä miehenä. Niin se koko romahdutetaan hänen, ikään kuin hänen altaan tämä isän esikuva, joka nyt on muuttanut itsensä äidiksi tai naiseksi, vedoten johonkin omaan tunteeseensa, niin tämä Tampereen yliopistollisen sairaalan nuorisopsykiatrian professori Riitta-Kerttu Kaltialahan protestoi hyvin vahvasti tätä eduskunnan kuulemisessa, koska hän sanoi, että meillähän pitäisi olla se periaate, että lapsen etu asetetaan etusijalle, eikä aikuisen etu. Ja tämä niin selkeästi loukkaa lapsen etua. Se, että hänen identiteettinsä romahdutetaan. Ja sitten me ihmetellään, että miksi lasten pahoinvointi kasvaa. Niin kuin me nyt huomataan suomalaisissa tutkimuksissa, siis lasten pahoinvointi kasvaa dramaattisesti Suomessa. Ja erityisesti seksuaalinen häirintä lasten ja nuorten parissa kasvaa dramaattisesti. Ja erityisesti tyttöihin kohdistuva. Eli siis, että kun me ollaan luotu tämmöinen kulttuuri, jossa tämä avioliittokäsitys on murrettu, ja sillä ei ole enää mitään paikkaa, siis sanotaan meidän esimerkiksi kouluopetuksessa. Ja sen on korvannut tämä ajatus niin kuin vapaasta seksuaalisuudesta, niin sitten se johtaa tähän valtavan seksuaalisen häirinnän lisääntymiseen ja pahoinvoinnin lisääntymiseen. Mutta sitten tästä seuraa myöskin se ongelma. Nythän
Vasemmistoliitto ja vihreät Suomessa, niin hän pyrkii alentamaan sitä ikärajaa, että myöskin niin kuin jos otetaan Vasemmistoliitto esimerkiksi, että niin kuin 15-vuotias lapsi saisi päättää sukupuolensa niin kuin itsenäisesti. Ja alle 15-vuotias saisi päättää sukupuolensa vanhempien luvalla tai lastensuojelun luvalla. Eli mitä tämä merkitsee? Se merkitsee siis sitä, että jos vanhemmat ei suostu alle 15-vuotiaan lapsen juridisen sukupuolenvaihdokseen, niin silloin otetaankin lastensuojelupeliin. Ja lastensuojelu tietysti niin kuin pelaa sitten tämän uuden sukupuolikäsityksen ehdoilla, joka, kun biologinen sukupuoli on poistettu lainsäädännöstä, jolloin käytännössä niin kuin vanhempien auktoriteetti voidaan kokonaan sivuttaa ja sitten niin kuin lapset voidaan ohjailla esimerkiksi tähän niin sanottuun sukupuolenkorjausprosessiin, josta niin kuin tutkimuksen mukaan ei ole mitään mielenterveydellistä hyötyä ja siitä on valtavaa siis terveydellinen haitta, kaikki ne hormonit ja leikkaukset, jotka tuhoaa hänen ei pelkästään lisääntymiskykynsä, vaan myös hänen seksuaalisen toimintakykynsä, jos se on aloitettu riittävän ajoissa. Tämähän myöntää siis yksi johtava transkirurgi, joka tekee näitä leikkauksia. Hän myöntää, että käytännössä se johtaa siihen, että niistä tulee myös seksuaalisesti toimintakyvyttömiä näistä lapsista. Eli niin kuin järkyttävä ihmisoikeusrikos taas tässäkin, niin kuin, joka kohdistuu nyt lapsiin voimakkaalla tavalla. Sinun luennosi eilen meidän konferenssillamme keskittyi lasten luonnollisen perusoikeuteen kasvaa ja kehittyä biologisten vanhempiensa luona perheessä. Jos lapsilta tämä oikeus valtion tai haitallisten ideologioiden toimesta ryöstetään, on sillä erittäin vakavat psykologiset, sosiaaliset ja myös kulttuuriset seuraukset. Esittelet myös monia tutkimuksia, jotka tukevat voimakkaasti tätä näkemystä. Voisitko kertoa lähemmin tästä aiheesta, joka itse asiassa oli myös meidän konferenssimme pääteema? Nythän meillä me eletään identiteettipolitiikan aikakautta. Siis se on se, mitä markkinoidaan, että me täytyisi kunnioittaa identiteettejä. Mutta se koko identiteetin käsite on irrotettu niin kuin reaalitodellisuudesta. Et nythän se lapsen identiteetin perusta on siinä, että hän perii biologiselta isältään ja äidiltään niin kuin olennaisia ominaisuuksiaan. Ja siis ainoa instituutio, joka turvaa sen, että lapsi niin kuin edes noin niin kuin lähtökohtaisesti syntyy isänsä ja äitinsä kotiin, on naisen ja miehen avioliitto. Ja ainoa, mikä sitten tätä niin kuin, ikään kuin tätä avioliittoa tukee sitten, on sellainen kulttuuri ja sellainen kasvatus, joka opettaa sitä, että seksuaalielämä kuuluu avioliittoon ja opettaa uskollisuutta ja opettaa avioliiton elinikäisyyttä, koska silloin, jos meillä on nämä siis, että meillä on uskollinen elinikäinen naisen ja miehen avioliitto, niin silloin rakenteellisesti meillä on suurimmat mahdollisuudet, että lapsi syntyy isänsä ja äitinsä kotiin ja saa kasvaa siinä. Ja yksi perhetutkimuksen niin kuin vahvimmin todistettuja tosiasioita on se, että se perheen vakaus on lapsen niin kuin terveen kehityksen kannalta yksi tärkeä niin kuin edellytys. Ja sitten se toinen tutkimustulos on se, että tässä on hyvin tärkeä myös siis se naisen ja miehen, isän ja äidin niin kuin sukupuoliero. Koska isä ja äiti oman niin kuin luonteensa mukaisesti kasvattaa lasta eri tavalla. Ja se erilaisuus, siis tähän itse asiassa, jos tähän poikkean, niin Dostojevskihan tätä piti hyvin keskeisenä niin kuin avioliiton näkemyksessä. Anna Dostojevskajan elämänkerrasta luetaan, että heidän ideansa oli juuri se, että kun siellä on nainen ja mies avioliitossa, naisen ja miehen näkökulma on erilainen. Ja niin Dostojevskin idea oli se, että avioliitossa on tarkoitus, että nainen ja mies niin kuin sen erilaisuutensa vie niin kuin pitemmälle. Koska se on elinikäinen, ei tarvitse pelätä sitä, että pitäisi olla samanlainen miellyttääkseen toista, vaan
ollaan koko ajan eri mieltä, siis rakentavasti, niin silloin lapsi elää siinä moninaisessa tilanteessa. Hänellä on kaksi erilaista näkökulmaa, jotka niin kuin keskustelee toistensa kanssa. Ja sitten hän oppii sen, miten nainen ja mies suhteutuu toisiinsa. Sitten hän sai sekä isänsä että äitinsä vahvat puolet. Eli sen äidin, niin kuin äidin sensitiivisyyden ja isän, mitkä tahansa ne ominaisuudet, jotka isälle ominaisempia. Ja niin kuin tässä asetelmassa, kun että lapsella on niin kuin se perusoikeus, siis sen tähden lapsella on niin kuin perusoikeus siihen, että hänellä on vanhempi molemmista sukupuolista, koska niin kuin tämä ihmisyhteiselämän niin kuin rikkaus ja moninaisuus ja vahvuus osittain perustuu just näiden sukupuolten välisen erilaisuuden ja moninaisuuden niin kuin kukoistukseen. Ja nyt tämä, kun avioliittokäsitys, jos se muutetaan sukupuolineutraaliksi, ja meillä yhtäkkiä onkin avioliittoja vaikka nyt kahden miehen ja kahden naisen välillä, ja silloin vähän kerrassaan syntyy semmoinen tilanne, että se lapsi elää kokonaan yhden sukupuolen niin kuin hallitsemassa maailmassa. Niin sen, nyt kun me puhutaan moninaisuudesta, niin käytännössä me luodaan lapselle hirveän monotoninen todellisuus. Että siltä se toinen niin kuin ulottuvuus ja se rikkaus ja se moninainen keskustelu, se niin kuin katoaa sieltä. Tämä on niin kuin yksi ongelma tässä avioliittokäsityksessä. Ja sitten ihan se, niin kuin se moraalinen loukkaus, mikä lapselle tulee, koska mehän ollaan tutkittu nyt, on tutkittu paljon lapsia, jotka on tuotettu tällä lisääntymisteknologialla. Ja he niin kuin aika yksiselitteisesti tuo esille sen, että he kokee sen valtavana ensinnäkin puutteena. Että jos on ajatellaan, että meillä on vaikka naispari, joka on tuottanut lisääntymisteknologialla itselleen pojan, joka ei tiedä mitään isästään, niin sen poika kokee sen valtavana puutteena, että kuka on hänen isänsä. Ja että miten hän niin kuin ymmärtää sen puolen itsestään. Ja kuka ymmärtää häntä sitten esimerkiksi teiniässä, kun se pojan niin kuin se maskuliinisuus on kehittymässä, ja jos siellä on vaikka nyt kaksi naista häntä ymmärtämässä ja tulkitsemassa, niin se mahdollisuus, että hänen niin kuin maskuliiniset ominaisuutensa saa niin kuin ymmärrystä, niin se on vähän niin kuin heikompi. Ja sitten tässä tulee se ulottuvuus, että että hän kokee, niin nämä lapset siis kokee sellaisen ikään kuin moraalisen hämmennyksen. Mm-hmm. Että kun lähtökohtaisesti hän lapsi niin kuin kunnioittaa auktoriteettia ja vanhempiaan, mutta yhtäkkiä hänelle voi jossakin kohdassa, niin kun he kertoo, tulee se hämmentävä tietoisuus, että nämä vanhemmat on tietoisesti tehnyt hänet joko isättömäksi tai äidittömäksi. Niin se moraalinen isku on niin suuri, että se voi niin kuin heikentää hänen koko niin kuin uskoaan tähän yhteiskuntajärjestykseen ja yleensä siis tähän inhimilliseen järjestykseen, koska se on yksi suurimpia loukkauksia hänen identiteetilleen. Ja sitten tietysti me tiedetään, että esimerkiksi niin kuin lapset, jotka kasvaa isättömiskodeissa, niin niiden mahdollisuudet elämässä niin kuin keskimäärin on heikommat. Siis niillä on taipumusta sitten mennä varsinkin niin kuin pojilla niin kuin siis erilaisiin niin päätyvällaiseen niin järjestyshäiriöihin, rikollisuuteen ja niin edelleen, koska sieltä puuttuu se maskuliininen. Ja sitten taas tytöillä ilman isää niillä on taipumus ajautua niin varhaisiin seksuaalisuhteisiin ja teiniraskauksiin. Ja sitten jos ajatellaan, miten ne vaikuttaa sen tytön uraan ja elämään. Eli siinä on niin monia tekijöitä, että jos me nyt sitten ikään kuin lainsäädännöllä opetetaan, että nämä on samanarvoisia, niin silloin, että onko isä ja äiti vai onko ikään kuin kaksi naista tai kaksi miestä, josta ehkä toinen on sitten se lapsen biologinen isä tai äiti. Jos me opetetaan, että nämä on samanarvoisia, niin me annetaan ihan väärä viesti ihmisille. Eli me harhautetaan sillä lainsäädännöllä väestöä ja me tuotetaan sellaista käyttäytymistä, joka itse asiassa sitten vahingoittaa sitä lasta. Ja nyt sitten mitä enemmän me vahingoitetaan lapsia,
niin jokainen vahingoitunut lapsi, siis jokainen lapsi, joka ei ikään kuin kasva täyteen potentiaaliinsa, niin sehän, sen panos ei tule yhteiskunnan palvelukseen samassa määrin. Ja jopa mahdollisesti hän on niin kuin kaikenlaisten yhteiskunnallisten tukitoimien kohteena. Eli hänen, ehkä hänen työpanoksensa ei tule yhteiskunnan palvelukseen, sen sijaan hänen joudutaan satsaamaan erilaisia hoitotoimenpiteitä. Eli hän onkin kustannus yhteiskunnalle, eli tämä perheen niin kuin perhekulttuurin heikentäminen on vahvin tapa köydyttää yhteiskuntaa. Siis paitsi siis köydyttää, heikentää, kaikin tavoin ikään kuin korruptoida sitä, sen moraalista järjestystä, joka siis, jos se moraalinen järjestys heikkenee, me täytyy lisätä poliisivaltaa. Ja sen tähden meillä on nämä tämmöiset sosiologiset tutkimukset ja historialliset tutkimukset, jotka osoittavat, että korkeakulttuurit yleensä, niihin liittyvät häiriöt, ne liittyy tähän seksuaalisuuden ja ydinperheinstituution heikkenemiseen ja häiriöihin. Eli siis tällä tavalla koko korkeakulttuuri perustaa me heikennetään heikentämällä sen uuden sukupolven niin kuin mahdollisuuksia kasvaa eheäksi moraaliseksi tietoiseksi persoonaksi. Eli voisiko sanoa, että ei ole olemassa niin kuin tyhmempää poliittista ratkaisua kuin muuttaa avioliittokäsitys sukupuolineutraaliksi ja muuttaa sukupuolikäsitys mielipiteeseen perustuvaksi. Ei voisi kuvitella niin kuin tyhmempää vaihtoehtoa. Tietysti se on niin kuin tie totalitarismia. Niille, jotka haluaa totalitarismia, niin se nyt on yksi tie, mutta siinä uhrataan nämä sukupolvet, ihmisten hyvinvointi sekä aikuisten että lasten hyvinvointi. No, Suomessahan on ollut niin sanottu sukupuolineutraali avioliittolaki voimassa jo monta vuotta, lähes 10 vuotta, jos sen erehdy. Onko nykyään jo havaittavissa haittavaikutuksia tästä ja seurauksia? No ihan äskettäin olin tuossa pari päivää sitten itse asiassa, olin Jyväskylän kaupunginvaltuuston kokouksessa ja siellähän käytiin läpi myöskin niin kuin tutkimuksia nuorten hyvinvointia koskevia tutkimuksia. Ja siis nuorten pahoinvointi on dramaattisesti kasvanut Suomessa. Ja nyt tietysti yhteiskunta ei siis halua ajatella, siis ei halua ollenkaan ottaa tietoisuutensa tätä kausaalisuhdetta. Että kun me hajotetaan ydinperhe, me hajotetaan avioliittomoraali, me seksuaalisoidaan nuoret ja lapset ja me lisätään, ja me hajotetaan heidän identiteettinsä perusta. Me luodaan epävakaita perheitä, siis koska tietysti siis nyt naisen ja miehen avioliitto on kaikkein vakain perhemuoto. Sitten miesten avioliitto on se on yleensä siis seksuaalisesti vapaa. Naisten avioliitot on lyhyitä. Siis koska nyt mies ja nainen kun täydentää toisiaan, niin että se perheestä tulee vakaampi juuri sen toisiaan täydentävyyden kautta. Ja nyt kun vakauden puute, no se on niin kuin kaikkein selvin ennuste nuoren niin kuin pahoinvoinnille. Ja se pahoinvoinnin lisääntyminen on ihan dramaattista. Että kyllähän siitä kaikki kauhisteli, mutta siis ei kukaan halua ajatella, että me ollaan itse luotu se. Siis hajottamalla perheinstituutio. Olemme seuranneet myös täällä Objektiivissa entisen ministerin ja eduskunnan jäsenen Päivi Räsäseen kohdistuvaa valtiollista kiusaamista ja ahdistelua. Osaatko sanoa, mitä hänelle tällä hetkellä kuuluu? Joo, no tähän voin aluksi todeta siis sen, että yksi seuraus tästä avioliittolaista ja tästä sukupuolilaista on sitten se, että sananvapaus kaventuu dramaattisesti. Kyllä, kyllä. Eli sehän näkyy nyt tässä Päivi Räsäsen tapauksessa. Eli toisin sanoen ennen, silloin kun oli ydinperheinstituutio voimassa ja se avioliittolaki, niin silloin sananvapaus sallittiin, koska itse todellisuus oli sen instituution puolella. Kaikki todellisuudessa puhuu sen puolesta, että se on se, mikä tukee elämää. Mutta nyt kun meillä on sellainen avioliittoinstituutio, eli sukupuolineutraali avioliitto, ja meillä on tämä mielipiteeseen perustuva sukupuolilaki, niin, jotka on täysin todellisuuden vastaisia, niin ne ei kestä vähimmässäkään määrin kritiikkiä. Kyllä. Että siis, että tosiaan sanoen Päivi Räsäseen niin kuin siis on kohdistettu tämä systemaattinen ajojahti. Ja hänet yritetään uuvuttaa sillä, että se oikeusprosessihan tulee kestämään niin kuin varmaan ehkä 5 vuotta, kun se menee asteelta toiselle, koska vaikka ensimmäinen oikeuden päätöshän oli yksiselitteisesti, että Päivi Räsänen ei ole tehnyt mitään väärää. No silti poliisikinhan myönsi, että niin, hänellä ei ole mitään syytä. Että no ensinnäkin poliisin lausuntoja, kun joo, lukee, ne on aivan yksiselitteisen järkeviä
yksityiskohtaisia perusteluja siitä, että Päivi Räsänen ei ole tehnyt mitään väärää. Ja sitten se valtakunnan syyttäjän lausunto, mikä on ihan semmoinen kummallinen räpellys. Tosi huonosti niin kuin perusteltu, käsittämätön niin kuin teksti, niin se sitten vaan kuitenkin nostaa sen syytteen. Ja tässä on ihan sama prosessi koko ajan, että vaikka siis yksimielisesti oikeus ei nähnyt mitään syytä, niin ne vaan jatkaa sitä prosessia, koska nyt sitten on niin kuin tämä avioliittolaki ja tämä sukupuolilaki mahdollistaa tällaisen totalitaarisen vallankäytön, koska käytännössä tehdään niin kuin laittomaksi. Ja niiden seuraava yrityshän on muuttaa, niin kuin luoda sen vihapuhelait sillä tavalla, että käytännössä tehdään laittomaksi ja vihapuheeksi, jossa puolustat lapsen oikeutta isän ja äitiin ja jossa puolustat sitä, että sukupuoli on biologinen tosiasia. Eli Päivi Räsäsen, voisiko sanoa, ahdinko tulee juuri tästä, että tämä totalitaristinen asetelma, koko se koneisto, medioiden ja oikeuslaitoksen ja tämän poliittisen eliitin koneisto on niin kuin tätä yhtä naista, yhtä isoäitiä vastaan, niin voi arvata, että se on aika uuvuttava taakka hänelle. Ja sillä tavalla, että hänet muserretaan, hänestä tehdään ennakkotapaus ja sitten voidaan hyökätä kaikkien muiden kimppuun, jotka vastaavalla tavalla puolustaa sitä. Ja sittenhän siitä se seuraava askelhan on sitten se, että kun siis nyt nämä lait mahdollistaa myöskin sen, että sellainen, joka puolustaa näitä arvoja, niin voidaan uhata häntä, että hänen lapsensa otetaan huostaan. Koska sitten voidaan tarkastella asiaa näin, että jos sä uskot siihen, että avioliitto on naisen ja miehen välinen, ja että on olemassa seksuaalimoraali, jonka mukaan seksuaalisuus kuuluu naisen ja miehen avioliittoon. Ja jos sä uskot, että sukupuoli on biologinen tosiasia, jos nyt oletetaan, että sun lapsi saattaisi olla translapsi, joka on myyttinen käsite sinänsä, niin sitten sun kotis on vihamielinen ympäristö, mitä ottaa sun lapsi huostaa. Ja tällä voidaan sitten lopultakin vaijata kaikki. Kuka haluaa, että hänen lapsi otetaan huostaa. Eli tämä... Koska sitten niin kuin käytännössä tämä merkitsee sitä, että katoaa myöskin se, että biologinen perusta vanhemmuudelle, niin kuin Ulrich Boskerau toteaa, että se, että kuka on lapsen äiti, siis se, että on synnyttänyt lapsen, niin ei enää merkitse sitten, että sä oot sen lapsen äiti, vaan valtio päättää, kuka on lapsen äiti, koska äitiys on juridinen konstruktio, koska koko sukupuoli on vain juridinen konstruktio. Eli tulee tämä on se niin kuin Räsäsen asetelma. Hankala asetelma, että kun on luotu tavallaan aika järjenvastaiset lait, ja sitten hän on yksinäinen huutavan ääni siellä, niin ne haluaa vaijata hänet. No onko ylipäätään Suomessa noussut ihmisiä hänen tuekseen, sanoakseen selvästi, että tällainen ahdistelu valtakunnan syyttäjän taholta on sanan ja uskonnonvapauden rajoittamista, joka tietääkseni pitäisi olla myös Suomen perustuslain vastaista toimintaa? No siis tietysti niin kuin alkuvaiheessa aika monetkin poliitikot jotenkin koki tämän ja puuttu siihen asiaan. Siis ihan liberaalitkin poliitikot, joo, jotkut puuttu siihen. Ja koska no aidot liberaalit pitäisi se tehdä. Niiden pitäisi näin käyttäytyä. Joo. Et siinä on ainoa sitten se, että kun he kuitenkin koko ajan äänestää liberaalisti. Joo. Eli he käytännössä äänestää näitä lakeja, joiden sisäinen logiikka, jota he ei varmaan ehkä itse tajua, joiden sisäinen logiikka on sellainen, että se luo tätä totalitarismin edellytyksiä, niin vähän kerrassahan he itse joutuu siihen verkkoon, että he voi aluksi niin kuin vähän kokea, että eihän se näin pitänyt mennä, koska he ei ymmärrä muuta kuin sen iskulauseiden tason, että tasa-arvo ja yhdenvertaisuus, vaikka sitä se, mitä tasa-arvoa luoda, vaan loukataan niin kuin hyvin vahvasti nyt kaikkein heikointa osapuolta, niin kuin lasta ja naista. Niin nyt sitten ne äänet... Niin kuin prosessin niin kuin jatkuessa ne näyttää, että ne vähän kerrassa heikkenee, jolloin se uuvuttamisprosessi, niin kuin se kuristusote tästä yhdestä isoäidistä, niin se vahvistuu. Tämä on se ongelma. No, tällä hetkellä Suomessa kestää hallitusneuvottelut kokoomuksen, perussuomalaisten, RKP:n, eli siis ruotsalaisen kansanpuolueen ja siis kristillisten demokraattien välillä. Onko nähtävissä, että uudesta hallituksesta voisi tulla paranemisen merkkejä ennen kaikkea lasten oikeuksia silmällä pitäen? No siis
Nythän meillä se on ongelmana, että kokoomushan käytännössä enemmistökokoomuksen kansanedustajistahan äänesti translain voimaan. Joo. Tai tämän uuden sukupuolilain voimaan. Ja käytännössä se ei olisi tullut voimaan ilman kokoomuksen tukea. Eli vaikka kokoomus oli oppositiossa. No, tämä on se ongelma, että siis kokoomuksessa on niin kuin vahva liberaalisiipi. Ja ruotsalainen kansanpuolue on niin kuin melkein kauttaaltaan siis kulttuuriliberaali. No, perussuomalaiset on siis jossain määrin suurin osa heistä ainakin kohtuullisen ehkä konservatiiveja jopa niin kuin näissä avioliittokysymyksissä, mutta ei se varmaan niin kuin mene kokonaan läpi sen puolueen, että sielläkin on tässä suhteessa liberaaleja. Ja, joten siis käytännössä todennäköisesti ei tule mitään todellisia edistysaskeleita. Siis ei ole, tule varmaan minkälaista yritystä kumotaan näitä järjenvastaisia lakeja, niin kuin sukupuolineutraalia avioliittolakia tai tätä sukupuolen vahvistamislakia. Todennäköisesti ei tule. Ainoa, mitä voi toivoa, on se, että eutanasialaki ei mene läpi, koska sitä ajetaan nyt viimalla. Se on niin kuin, sillä halutaan peittää sitten kaikki ne ongelmat, mitä on luotu tähän yhteiskuntaan. Et niin kuin Hollannissahan jo masentuneita nuoriakin voidaan antaa lupa saada eutanasiaa. Eli siis tämä on nyt se ongelma meillä Suomessa, että meillä puuttuu sellainen niin kuin rohkeus nähdä, että se, että joku laki on hyväksytty joskus, niin se ei tarkoita sitä, että me hyväksyttäisiin sitä vääryyttä, mikä siihen lakiin sisältyy. Että se laki, jos se on epäoikeudenmukainen, niin kuin sukupuolineutraali avioliittolaki ja tämä laki sukupuolen vahvistamista. Se pitää kumota. Se pitää kumota ja sitä vastaan pitää taistella, sitä vastaan pitää puhua. Ja se moraalinen rikos, mikä siihen sisältyy, sitä täytyy pitää esillä, koska muuten me tullaan siihen itse syyllisiksi, jos me siitä vaietaan. Näin on. Tapio, kiitoksia sinulle eilisestä luennostasi, kiitoksia tästä mainiosta haastattelusta ja Jumalan armoa sinun työllesi. Kiitos mielenkiintoisesta kysymyksestä.